A little healthier too, I think. From Palo, we have a representative of one of the old Finnhall traditions. You know that the Finnhall was not just music and dance and politics and temperance, but it was also drama, and it was poetry recitation, and it was the mixture of the two, the dramatic recitation of poetry. And today we have a representative of that particular art form from Palo, Kaarina Kiviluoma, and we're going to see what she has for us now. Kaarina. Aloha from Palo, but terveisiä kumminkin. Esitän V.A. Koskenniemen kirjoittaman runon Hymni kauneudelle. Oi kauneus, sa elon retkellämme, oo luonamme sa hetkeen viimeiseen. Oot sielun leipä meidän pöydällämme ja juhlaviini elon murheeseen. Sä olit tähti kehtojemme yllä, sä nuoruutemme unet innostit. Ja anteeks annolla ja hymyilyllä, sä sydäntemme erheet kultasit. Oi kauneus, sä lapsuutemme teille, oot karkelot ja leikit antanut. Ja runon innoituksen siivet meille, oot nuoruudessamme sä lainannut. Ja miehuutemme päivän taivahalla, sä olit leivosista laulavin. Ja kun sydän painui taakan alla, sen nostit sinisiin ilmoihin. Oi kauneus, sä valo jumalainen, oot tuntemattomien taivaiden. Sun tielläs korkeneepi kaikki mainen, ja pyhäks vaihtuu askar arkinen. Sä seuralainen ihmiselon retken, sun ihmettäsi suvut siunaavat. Kun elämämme katoavan hetken, sä ikuisuutesi nostatat. Oi kauneus, sä ihme ihmehistä, sä toivojen ja kaipuun kaikkeus. Sä polttavainen lieska syvyyksissä, sä kaiken kärsimyksen sovitus. Sun tulessasi luomme unelmamme, sun tules hävittää ja herättää. Sun tulehesi kerran kuoltuamme, myös osa meidän tulestamme jää. Oi kaunis, oi Kaarina. What a wonderful declamation. I wish I knew what it meant.